Rakas, sä oot lämpimästi tervetullut mun kanavalle. Mä oon Elisa ja tänään mä juttelen siitä, miltä tuntuu, kun tajuaa vihdoin, että on tullut aika tehdä asiat helpoksi itselle. Mä olin tossa joku viikko sitten työhuoneella ja tajusin, että mä työskentelen jatkuvasti voimien ja osaamiseni äärirajoilla ja miten ankeeksi se tekee sen työskentelemisen. Mä mietin, että täällä mä niinku koko ajan piinaan itteeni ja koen huonommuutta ja alemmuutta. Mitä helvettiä? Mulle tuli mieleen kysyä itseltäni sellaista, että minkä takia mä koko ajan haluan maalata sellaisia maalauksia, joita mä en osaa tehdä? Ja mitä tarkoittaa se, että jos mä käännän tämän lauseen toisinpäin, että mitä jos mä haluaisin maalata sellaisia tauluja, joita mä osaan tehdä? Ihan oikeesti, siis miten mä en ole tajunnut tätä aikaisemmin? Miksi tehdä asiat vaikeaksi, kun ne voi tehdä helposti? Sen mä vaan sanon, että maalaamisesta tuli yhtäkkiä tosi helppoa. Ja yhtäkkiä mä annoin itselleni luvan tehdä just niin minimalistisia ja simppeleitä maalauksia, kuin mitä mä oon ikinä uskaltanut haaveilla. No, tarinan moraali siis. Jos voit tehdä sen helposti, niin älä tee sitä vaikeasti. Tää oli kuule tässä. Voi hyvin, oot rakas, nähdään ensi kerralla. Moi!